Moi moi! Hola! Tämmönen pikatuotetesti. Niin. Tänään tuli tämmösiä uutuuksia tonne Turkia-pingiin. Piti käydä hakemassa heti. Joo. Ja ihan hauskan näköinen laatikkokin tässä on. Joo. Chicken fries. Tippiäkin piti ottaa, kun joku kehui, että se on tipin kanssa vielä parempaa. Eat, tweet, repeat. Joskin siihen tavallinen majoneesi ja PP6, siihen kyllä suositeltiin sour creme. Katsotko, mitä täällä lukee täällä näin. Näistä oli juttu jossain missä lehdessä vai missä se oli. Että nyt ensimmäisen kerran Suomessa, että ei perunaa sisältävää ranskalaisia, niin siinä on joku kommentoinut, että no entäs ne hesen ranskalaiset. Eihän niissäkään ole. No niin, sen näköisiä. Tämmösiä. Joo, pistetään maistaa. Ja. Sulla on niitä dippejä siinä. Dippaan tuon tavallisen. Mä dippaan tuohon PP6. Tää on tämän näköinen. Näissä oli 55% lihaa muistaakseni. Joo. Tää on siis niin vähän niinku pitkäkäinen naketti. Ihan hyvä. Mutta tässä on, koska toi pinta-ala on tommonen tossa noin, ja tää on tämmönen pitkäkäinen, niin tässä on tätä kuorta hieman enemmän kuin naketissa. Mikä tekee tästä rapsakamman. Tää on ihan mainio. Ihan hyvä on. Mitä annat pisteitä? On 4-5 vaikka. Joo, 4-5. Ei tää mitään, joku. Tää on loistavaa, mutta siis semmoista niinku täydellistä, mutta... Ihan jees. Kyllä näitä syö. Juu. Joo. Tosi hyvä. Moi moi! Kukot! Kvak, kvak, kvak. Ei kukot.